20.09. Kolmannen verran aikaa, niin se on toinen ja toinen 11.51. Ja näin sieltä on sitten tulossa jo Matti Pitkänen ja Martti Turunen. Kolmosella Turunen ja nelosella, kolmosella Pitkänen ja nelosella Turunen melkein rinta rinnan painellaan siinä tulemaan. Ja näin kolmonen tarkkeiden vähän ennen minnin. Martti Turusen numero 4 aika oli 22.42 ja 21.24.